Okei. Yksi hippo on semmonen, että nyt se on niinku pilalla, niin nyt tämän jälkeen ei oo siis mitään väliä, mitä tähän tehdään. Vesivärejä, liituja, mitä tahansa, kyniä, paperia, lehdistä leikittejä, kuvia, whatsoever. Aloittaisinko nyt vaikka vähän siis tää vanha jippo, minkä olette koulussa oppineet. Toi ei ota sitä vesiväriä. Nyt voi vähän sotkea. Kuiva, niin sit mä voisin kirjoittaa tällainen päivä tänään. Sitten se voi vielä vähän niin kuin häivyttää, että no kirjoitin, mutta pistin piilu. Lällällä. Ette voi tietää, mitä kirjoitin. Sellainen, avotaan.